Verkko ei ole soinut niin kuin mies olisi odottanut. Julius lähti se laukaus ja sitten on kiekko maalissa. Ja saman tien kun puhuttiin tästä Nenosen vaikeasta alkukaudesta ja maalinteko-ongelmista, niin sieltä räpsähtää Nättisen reboundin. Käy Nenonen iskemässä häkkiin. Se on neljäs maali. Jokilaakson lätkäsu siihen kasvatille tällä kaudella. Hyvin torjuu Patjala Riksman. Ja näin lähtee Mässien vastaiskuun. Saarella tulee rivakasti sieltä ja keskikaistalta löytyy kaveri vierestä ja kiekko on maalissa. Se on Mike Heden, joka kiekon sinne reppuun toimittaa terävällä vastaiskulla. Mässät tulee ylittää nopeasti keskialueen ja tasoittaa pelin yhteen. Nyt tulee näppärästi Löfmanin paikka ja kiekko on maalissa. Hyökkäys, joka ei nyt niin mahdottoman vaarallisen näköinen edes ollut, niin se vain päättyy siihen, että Anssi Löfman pääsee tuosta B-pisteen yläkaarelta tälläämään kaikessa rauhassa ja laukoo tarkasti tolpan viereen kauden neljännen maalinsa, kun näin livakasti lavasta lapaan kiekko liikkuu eikä saanut sitten kunnon laukausta aikaiseksi. Ja nyt sitten taas rähinöidään ja nahinoidaan. Ja sitten lähtee jälleen Ässien vastahyökkäys Hänseen. Mielestä kulmasta Hänsenin laukaus, se on hyvä. Kiekko pomppii siihen tarkin suojuksiin ja maalin eteen. Ja sitten on melkoinen läjäukkoja siellä pötköttelemässä maalivahdin alueella. Ja nyt pientä neuvonpitoa siellä Jypin vaihtopenkin tuntumassa. 10 sekuntia hetkisen kuluttua enää. Riksman on maalistaan on uistellut jo vaihtoaition puolelle. Mässillä 6 pelaajaa. Kiekko päätyy ja Jypin puolustustaistelu on kantamassa hedelmää, kun Kalteva pitää kiekon kulmauksessa. Summeri soi. Ja melkoisen yksipuolisen kamppailun jälkeen